sitten, että me otettiin mäkkäri mukaan. Tiedot tähän. Ja tää on tämmönen... Se näkyy tähän videoon nyt huonosti, mutta tähän pystyy piirtämään. Siinä on tämmönen kynä. Ja sitten meillä on tämmönen... Kun me ollaan mäkkärissä. Joo, ja sitten meillä on tämmönen squishy, tämmönen. Siinä on myös tämmönen juttu, missä voi pitää. Sitten tämmönen squishmallow, mistä voi myös pitää. Tuolla tehdään ihan squishmallow. Sitten Amelian puhelin. Ja myös tässä on pian puhelin. Ja pussi, missä meillä oli tavaroita, mutta... Laitan ne sinne. Onko meidän tavaroita? No voidaan Ja meidän tilaus on niinku tulossa ja me avataan ne... Kun me otettiin ne lysteerilevyjutut, kun täällähän on... Oota. Täällähän on valikoimissa nää. Tommosia. Nää. Me saadaan joku, niin mä haluttiin ottaa... Niin me avataan ne videolle, ne 2 Me voidaan lysteeriä. myös näyttää, mitä me otettiin niinku syötäväksi meille. Katsotaan mitä me saatiin. Niin me avataan ne siis niinku kohta teille. Tuolla on kultainen. Ja sit ton saa auki, niin me haluttais toi. Siis me ei haluta tota. Ei tota. Kaikki muut kelpais. Niin. Mä tästä niinku lavupuilla meillä. Niin jos nää kaikki mut ihan ok lapupuille, jos nää niinku kuuluu vaikka pöydälle. Muuten nää on vähän pieniä. Niin kuin noita arttimetkin on sopivan kokoisia. Missä on niinku noin ruuat. Joten nää muut kävis. Niin. Tässä. Joten moikka!